Suomalaista hevimiestä on vaikea kuvitella meditoimassa, mutta onneksi poikkeuksiakin löytyy. Tämä Sahaja Jooga on kyllä ihan uusi tuttavuus, että ikinä kuullutkaan kyseisestä lajista. Lähdetään avoimin mielin testaamaan. Sahaja Jooga on yksinkertainen meditaatiotekniikka, jolla päästään tähän nykyhetken olotilaan ja saadaan mieli hiljentymään. Ensimmäistä kertaa kun meditoidaan, niin puhutaan siitä niin sanottuna itseoivallusmeditaationa. Eli silloin me saadaan yhteys ensimmäistä kertaa myös tähän meidän kundaliini-energiaan, joka on myös tavallaan tämä kaikkeus ja tämä itse, se energia, joka ylläpitää elämää. Ja silloin me saadaan yhteys siihen energiaan, joka on myös meissä, ja pikkuhiljaa me löydetään myös elämän tarkoitus, miksi me täällä ollaan. Sahaja Joogan tarkoituksena ei ole rahastaa, vaan lajin opetus on aina ilmaista. Pyydetään. Laitetaan sitten käsi otsalle. Peukalo voi olla toisella puolella siellä ja sormet toisella puolella. Jos tuntuu, että se menee tukkoon, niin voi hieman puristaa ohimoita. Alkuun varmaan unenlaatu paranee. Meditoidessa rauhoittuu, mieli hiljenee. Pidempään harjoitettuna niin saavuttaa rauhallisen ja hyvän olotilan myös ihan arkipäivässä aina ja on tässä ja nyt läsnä. Toki lisäksi tulee tehtyä itsetutkiskelua, pääsee pois omista huonoista tavoista, oppii arvostamaan muita ihmisiä enemmän, ei kritisoi muita ja antaa sen arvon muille niin kuin itselleenkin. Äiti Kundalini. Meditointia voi harrastaa ihan missä vain, ja se sopii kaikenlaisille ihmisille ikää ja uskontoa katsomatta. Joogan jälkeen olo on rauhallinen ja rento, että ihan mukava fiilis. Voisin kotona koittaa, kun tuli nuo ohjevihkosetkin saatua, niin